Tässä jaksossa käynnistetään kisakausi uudella MTB-ralliformaatilla lumen ja jään keskellä. Semmonen. Moikka! Aurinko paistaa, mutta toisin kuin varmaan edellisessä neljässä videossa, niin tänään ei olla Maltsussa, vaan tänään ollaan Tornikeskuksessa ja tarkoitus olisi avata kisakausi. Eli tänään ajetaan ensimmäinen MTB-ralli kauden warm-up niin sanotusti. Radat on vielä kovapintaiset, katsotaan montako tuntia, täällä on nätti aurinkopaiste, joten voi olla, että muuttuu loskavelliksi aika nopeasti, mutta ainakin harjoitukset ehditään vetää vielä kovapintaisilla radoilla. Katsotaan, mistä tästä tulee. MTB-ralli on tänä vuonna ensimmäistä kertaa ajettava Gravity Cup, joka soveltuu vauhdikkaasta bikepark-ajamisesta kiinnostuneille maastopyöräilyn harrastajille. Tänään ajettuun warm-up-kisaan osallistui 15 kuljettajaa ja ajettavaksi oli saatu 3 Tornikeskuksen vielä täysin lumen ja jäänpeitossa olevaa rataa, Safari, Mörkö ja Ryttis. Päivä alkoi harjoituksilla. Moikka. Oi, oi. Kisakaverini Aapo saapui linja-autollansa ja mitkäs fiilikset? Kerta kaikki sun toiveet. Mä olin kans toiveikas, kunnes mä menin ekalle radalle ja meinasin kuolla 3 kertaa ja perus. Okay. Mä menetin mun toivon viime yönä, kun mä laitoin piikkisekoja ja sit kun mä saan vihdoin sen nouseen ylös, niin sit siinä kohtaa tuli kaikki litku seinästä läpi sivusta renkaasta. Ja joo, perus. Sitten kaikki uusiksi sisuudet sisään. Tuli siihen loppu tulemaan, että ehkä mä menen tutulla eturengastuntumalla, niin mä heitän kievät ja päittäen. All right. Mä luulen, että sille ei ole yhtään mitään väliä ottaen huomioon, millaiset radat sua odottaa tuolla. Okei, okay. No mut siis mulla on kesärengas täällä edessä. Mä haaveilen nyt edes siitä yksittäisestä nastasta sinne. Siellä on 3DH-rataa, jotka on joko kapeessa lumiurassa tai peliässä vuorotelle. Mutta erona Maltsuun, niin sen peilijään keskeltä sojottaa se on isoja kiviä, kuten täällä on tapana, niin kuin tiedät. Mä vähän arvelin, että tänään voi olla autopäivä just siitä, että mä just mietin mielessäni Mä just ajattelin, että mä otan tänään tämän kevyemmän panssarin päälle ja nyt mä en ollenkaan niin varma, että se oli paras idea. Oi saakin. Mutta siis tiedätkö, niin kuin on yksi selkeä ero kesällä kisaamiseen, että kun huomaat valinneesi huonon ajolinjan ja edessä on puu, niin kesällä kun painaa jarruja, niin se voi välttää ehkä sen puun ja täällä kun painaa jarru, niin mitään ei tapahdu muuta kuin satunnaista rohinaa. Ja se oikeastaan vaan melkein pahentaa. Niin, ja sitten se jatkaa sitä matkaa kohti puuta ihan surutta. Se kannattaa vaan hyväksyä, että se puu tulee siinä kohtaa eteen. Näissä mietteissä lähdin jatkamaan Aapon kanssa tutustumista ratoihin. Tässä ajettava Ryttis päätyi olemaan selvä suosikkini päivän radoista, siitäkin huolimatta, että sille mahtui myös päivän pahin kaatuminen. Palataan siihen vähän myöhemmin. Sellaista. Seuraavaksi testiin rata nimeltä Mörkö, toinen hauska ja jäinen rata, joka tarjoili monipuolisesti haasteita. Oikea laita.
Tai sitten ei. Sinne vaan. Jep. Tässä kohtaa uria radoilla oli vielä varsin maltillisesti, mutta kuljettajien lisääntyessä ja lämpötilan noustessa jokainen radoista muuttui vaikeammaksi. Siinä on kyllä monta hyvää paikkaa, missä voi lähteä täysin lapasesta. Viimeinen rata oli safari. Sen lumitilanne teki ehjän ajamisen lähes mahdottomaksi, eikä muutenkaan aiheuttanut minussa hurraa huutoja. Ei se suju, kun... Oppa! Sikkiä! Oh my god! Jos tämä jakso viihdyttää sinua, muistathan pistää videolle peukun. Se auttaa muita löytämään kanavani. Wow! Nuori herrasmies Konsta löytyi täältä. Kuis kulkee? No, hyvin kulkee, liukasta. Liukasta on paikotelle. Ja lumista muuten. Niin. Eikö se kiva, että on kisaa silti? Siis onhan tää nyt kiva pitkästä aikaa. Joo, mä odotan kyllä. Pari hyvää. On tosi hyvät hetkensä ehdottomasti. Hetkittäin kaipaa kyllä ruuvia eteen. Niin. Kelpaisi taaksekin, mutta... Ei viitti. Ei. Jälki voi olla ikävää, kun lipsauttaa sinne ahterin puolelle. Niin. Ai että. Koko aika pelottaa, että menee puhki. Mulla meni takarengas puhki. Vaihdatko jo? Ei. Siellä se suhisee ja mä odottelen, että pysähtyykö se, kun siellä on litkut sisällä. Niin, niin. Teoriassa se menee umpeen. Katsotaan, kuin käy. Joo. Kiitos Antti. Hei, tervetuloa Tornikeskukseen. Mun nimi on Marko Melko. Ja mä itse olen sen MTP-rallin takana sitten. Totta kai mulla on kavereita siellä taustalla, mutta tämän näköinen kaveri on siellä puuhaamassa sitä hommaa. Ja tää on tosiaan, tää Tornikeskuksen kisa nyt on tosi pienimuotoinen. Tuli viikon varoajalla. Ei oo kisanumeroita, ei oo hienoja kylttejä. Lunta on maassa ja kaikkea tämmöstä. Kiitos komeasta kelistä. Joka ei sit kesällä edusta meidän kisoja, että on tarkoitus toteuttaa tosi hyvin. Se oli tommonen alkubriefi. No mut jos mennään tähän päivään. Radat on lumiset, ehkä aika haastavat. Ja ekaks ajettais safari ja ryttis. Ja radat saa ajaa 2 kertaa, tai siis saa ajaa 4 kertaa per rata. Ja 2 parasta aikaa jää voimaan. Sen jälkeen pidetään pieni breikki ja laitetaan mörölle sit ajautta kuntoon. Ja sit vaan tuodaan sijakki tänne ja that's it. Ja 3 nopeinta kuskia palkitaan tänään suklaalla. Ja sitten kesäkilpailussa on pokaalit ja Foxy ja Spesson toivottavasti tavarapalkintoja. Mutta tänään mennään suklaalla. Toivottavasti se riittää ja jää ainakin hyvää makupäivästä. Sitten oli kisalaskujen vuoro. Joka rataa laskettiin tosiaan maksimissaan 4 kertaa, mutta näytän tässä vain 1 vedon per rata. Aloitin Inhokistani safarista, joka muuttui nopeaa vauhtia yhä heikommaksi ajaa. Huhuhu.
Oh my god! Välillä sama lopetus meni näin. Wow, semmonen. Tuliko edes filmille? Niin, yleensä maastopyöräilijä kysyy, onko pyörä ehjä. YouTubettaja sen sijaan, tallentuiko kaatuminen filmille. Kiitti. Sitten enää varsin haastava mörkörata. Kerros nyt Aapo, että mitä helkuttia me ollaan tekemässä? No sitä mitä kaikki muutkin. Eli tämmöstä mega-avalanssiharkkaa. Parikymmentä senttiä loskaa, eikä mitään reittejä. Täällä on pohja. Ei, hyvää päivää. Siitä varmaan sitten mennään kyntämään. Kun kisat oli kisattu, minua, Aapoa ja aika montaa muutakin kuskia lapsetti sen verran, että tämä oli se viihde, millä päätimme lopettaa mahtavan aurinkoisen päivän Tornarissa. Kiitos Aapolle ajoseurasta, Markolle loistavista kisoista ja sinulle, hyvä katsoja, siitä, että selvisit tänne asti. Pistä vielä kanava tilaukseen ja nähdään ensi kerralla. Sellaista. Se oli hauskempaa kuin mä ajattelin.